on kellarin pimennossa. Yksi pieni tonttu vaan. Se siellä hiljaisella äänellään kertoo tarinoitaan. Ai kenelle? No sillä on monta kuulijaa, jotka kellarin pimennossa tahtovat asustaa. Siellä koiperhoset hyörii ja hämähäkki ainakin. Kai joku haamukin siellä pyörii, sen kyllä tavata tahtoisin. Siellä kellarin pimennossa loistaa joulukynttilä. Sieltä hiiren laulua kuuluu ja hämähäkin hyrinä.